Joo, siinä alkoi taas kalastushetki, niin tää ruokakalas otto, tämä on haki, niin tuos otti jikki, niin vittu tää vetäis tuos syvälle. Siellä on jiki kuule ihan turvassa. Ihan on siellä. Aha. Vittu kun se on tuolla lumpetensä, se tulee tulla pois siltä. Et mene sinne perkelee. Vittu runkkari, jääkö se sinne kiinni? Jäähän se tieten. Todennäköisesti pääs irtikki. Ja siltä vaikuttais. On se saatana siellä. Vitun tuppi saa. Nyt otti popperi. Tuommoseen punavalakkeessa. Tämä on varmaan ahven. On vähän semmonen... Kato on. Ihan komien ahven. Laitan tämmösen ahven sinne takaisin. No niin, nyt. Huhhuhhuh. Vittu ja lumpeesi. Tulepa vittuun sieltä nyt. Nyt tuossa haaki sääkkätti minut. Laitettapas uudestaan, ei ollut kamera vielä, niin tuossa. Olin nostamassa pois tuossa, niin. Eikö perkele silloin lyö? Tai yritti silloin iske. No niin. Pomputellaanpas tuossa vähän. Pienen kissahirillekin jälkeen. Pistettiin se punainen. Kyllä se sitten niin rupesi tuo punainen väristä ja vituuttamaan niin paljon, että se ei jaksanut katella, kun tämä punainen froki heilui tässä, niin tätä haukea rupesi vituuttamaan. Nyt on kuhaa. Kuhaa. Sanoi kuha. Se on kuha. Vittu, on iso! Kuusikymmentäkaksi senttiä. 2,3 kiloa. Oi. Vittu, että minä nautin tästä. Se on nimenomaan se, että ei aina se koko, mutta siitä tullaa vaan se nautinta, kun niät ne tarvit ja näin. Sieltä on tulossa potilas Saarinen. Oho! Jätkähän rupes riehumaan. Tuosta otetaan ruokakalaa. No eikä oteta, kun se pääs irti. Oho, voi vittu! Vittu tää sääkään. Tätä löi läheltä. No eläpä riehu vituun muu.
Minä irrotan se kohta. Hui saat.